vedet on. Pekka, maalle eteen! Hei, hei, hei!
Niin kun me kodinkin kyllä ammuttaa taas. Hyvä, hyvä, hyvä. Torpeena, nyt on hyvä pore päällä. Mukaan Timo! Joo, näin hyvä pore. Ei, perkele! Heräs just tän tunnin päästä. Mä voisin sitä heräsi. Joo. Aika pelit loppuun. Melkein. Samuli menee. Samuli vapaa. Ai vitsi. Kiitos sun pienikin. Mä sanoin. Jätkä mä sanoin. Kerässä. Aika nopea auto. Ai ai. Oletko nukkumassa tuolla? Joo. Salmahtanut toi. Raskas työ. Mitä sä kerrotte juo? Onks tää nyt kokamatsilla torpedoja? Mitä ois pakko voittaa? Hasuri riittää. Tekee niinku viime vuotta ja maali. Hasuri riittää. Sehän oli hirveen. Ai tasuri finaali. Oikeus. Ja meillä on 4, 1.4. Neljäs virhe. Eikö se ole pilkku? Neljäs, seuraavasta tulee. Ai.
Hyvä. Oi oi, hyvä Timo. Kaksi minuuttia aikaa. No niin, jätkä, tee nyt rahina päälle. Tässä on tämmönen pantti juttu. Vallilla teurasta. Hei, peliä nyt! Puolitoista minuuttia! Takas! Liikkeelle nyt hei jätkät! Pekka, mene pois kentältä! Tuu pois kentältä, Pekka! Hei, Pekka sieltä tekee! Ota se Pekka mekin sieltä!